Tako. Takuto. Nekio Ramen. Elikkä tää on meidän show osa 2. Ja tänään käsittelemme Full Moon 3. Takuto. Siinä. Elikkä tämä on Full Moon 3. Ja tässä kirjassa... Takuto, mitä tässä kirjassa tapahtuu? Eli paljastuksia siis tulossa. Ei, emme voi paljastaa juonta, koska niin, muuta kaikki tietää, mitä siinä tapahtuu. No mutta yhden asian voin sanoa, siinä on melko lisätarinaa. No, mitäs nytten? Tanssi samaa. Ei tanssi, mutta ai niin, on tulossa piirustuskilpailu. Pidä Meroko tai Takuto. Voit lähettää piirustukseen Manga 3 fanille tai Lunapiikki 11. Niin, enimmäkseen varmaan Manga 3 fanille. Joo, ja sitten, eli Manga 3 fani on se, jolta katsot juuri tätä videota. Ja ne, sitten jos olet lähettänyt, ne julkaistaan seuraavassa osassa, joka tulee kuukauden päästä. Silloin kun seuraavakin Full Moon saapuu, siis niin kuin kirja. Ja nyt tähän päätämme Nekio Ramen shown. Nähdään ensi kerralla. Hei hei! Bye bye!